Olipa kerran Pikkukalle, jonka äiti sanoi, että Pikkukallen pitää mennä kauppaan ostamaan kanaa. Pikkukalle meni kauppaan ja osti kanat. Paluumatkalla hänelle tuli nälkä. Hän söi kanat. Kotona äiti kysyi, saisinko kanaa Pikkukalle. Pikkukalle meni vessaan ja otti sakset mukaan ja leikkasi pyllyn puolikkaansa. Sitten äiti sanoi, jääkö lisää kanaa Pikkukalle? Pikkukalle sanoi, totta kai, menen vain hetkeksi vessaan. Ja hän otti sakset mukaan ja leikkasi toisen pyllyn puolikkaansa. Sitten äiti paistoi ja söi sen. Sitten illalla saunassa äiti sanoi, missä sinun pyllysi on Pikkukalle? Pikkukalle sanoi, sinä söit sen. Äiti sanoi, hyi hitsi, oli varmaan tosi paha. Pikkukalle sanoi, sinä söit sen, niin kai sinä nyt sen maistoit. Ai niin, olepa mä tyhmä. No niin, aamulla he menivät lääkäriin. Lääkäri kysyi, haluatko sementtipyllyn, saunapyllyn vai kivipyllyn? Pikkukalle sanoi, haluan sementtipyllyn. Koulussa hän koisteli kaikille kavereilleen, minulla on sementtipylly. Rehtori sanoi, jos et heti lopeta, siis opettaja sanoi, että et heti lopeta tuota ja joudut rehtorin puhuttelulle. Pikkukalle jatkoi, minulla on sementtipylly. Rehtori sanoi, jos et lopeta tuota heti, niin joudut armeijaan ammuttavaksi. Pikkukalle jatkoi, minulla on sementtipylly. Pikkukalle vaisteli hienosti pyllyllään panoksia, mutta 20 miljoonan vuosituhannen jälkeen yksi panos oli osunut. Hän sanoi, loistavaa, nyt minä pystyn vasta kakkaamaan. Mahtavaa!